Manssila ottaa nyt takkua ja kaaditaanpa kirvesmiehelle oikein presidenttiä. Sinähän Manssila olet tämän Kuusmäen pitäjän lakkokenraali. Kyllähän me Manssilan ansiot tunnemme, hyvinkin tunnemme. Me olemme kuulleet, että siellä Takkujoella tehdään töitä oikein olan takaa. Voisiko sanoa, että kerrassaan tappota? Pitääkö se paikkansa, Manssila? Kyllähän siellä heki lentää. Sitähän mekin. Se tappotahtisuus taitaa johtua siitä insinööri Jaatisesta. Joo, Jaatinenhan siellä töitä pyörittää. Eikä se ole tuominen työtahti joksenkin liiallista nykyaikana? Elämmehän me sentään kehityksen vuosikymmentä. Eihän se oikein käy, että joku vieraspaikkakuntalainen tulee tänne meidän pitäjäämme teettämään orjatyötä nälkäpalkalla. Se korjaa tietenkin suuret voitot omiin taskuihinsa. Ettekö sitä voisi panna sulkua tuomisen toiminnalle siellä siltatyömaalla? Miksi sinä Manssila, kovettuna kommunistina ja lakkopukarina, pistä työt sillä työmaalla, niin päästäisin kertaheitolla sitä Jaatista. Kas, jos menitte lakkoon, niin tielaitoksen olisi pakko vaihtaa miestä. Ei töitä voi keskeyttää juuri kun valutyöt on alussa. Se tulee valtiolle liian kalliiksi. Mitäs sanoo? Kunta suhtautuisi tällaiseen lakkoon erittäin myötämielisesti. Emme tietenkään voi tehdä sitä julkisesti, mutta näin kerrasmiessopimuksella, kulissien takana, ymmärrätkään. Sille Jaatiselle on nyt kerta kaikkiaan pantava luupurkuun. Demokratiakin sitä vaatii. Ymmärrätkään. Ymmärrän mä. Saatana, että te vasta erinomaisia sittiäisiä ootte. Panisitte oman pitäjän siltatyömaan seisomaan. Yhteiseksi hyväksi. Vai yhteiseksi? Puhukaa vaan itsestänne. Urakkaa se Jaatinen sillä Tappujoilla teettää. Ei se ketään siellä vastoin tahtoaan orjuuta. Se Jaatinen on niin reilu mies meille työmiehille, että yksikään äijä ei sitä vastaan lakkoile. Ja mitä te olette lakkoja sytyttelemään? Lakko on työväen ase eikä herrojen hupikeino. Täällä te täydellä palkalla tällaisia suunnittelette. Ja sinäkin jämingin akka. Mä en sit aja Tappujoen siltatyömaan miehet protestilistalle sen talvella otetun vekselin takia. Luuletko se, ettei se ole tiedossa? Häh? No se asia nyt ei kuulu tähän. Vai ei kuulu? Kenopää, perkele! Joka asiassa ja yhdistyksessä olet nokka pitkällä. Kun et porvaririveissä päässyt päälle pääsmäriksi, niin hyppäset maalaisliittoon. Mutta meillä ei oo yrittämistä. Demokratia, perkele! Sinä se oot viimeinen puhumaan demokratiasta. Yksin päätät asioista ja tämä häntäheikki kainulainen todistaa aisaparina ja nyökyttelee. Ja sinä kovon kun olet kyllä kanssa yksi saatanan joomi. Tuo akka teitä juoksuttaa ja te juoksette. Kyllä teille oikein homekankaat pitäisi ostaa. Demokratiakin sitä vaatii. Pitäisi antaa oikein miehen kädestä, että opitte olemaan lakkoja rakentelemaan. No, arvaa! Lopettakaa herran tähden poliisi! Tää on pidätetty tuo hälytön ja kamala mies. Teidät on pidätetty. No, päästään irti. Te on syyttämään pahoinpitelystä ja viranomaisen vastustamisesta. Lisäksi olette luvattu tunkeutet kunnanvirastoon ja herja nyt valtuuston puheenjohtaja. Se on puhkaa mennä. No voi kamala. Kyllä siihen paukama nousee. Ja me kun aivan hyvässä yhteisymmärryksessä ja asia. Ja kakkosin jäi syömättä. Ei tuollaisten kiihkoilijoiden kanssa voi asiallisesti neuvotella. Jos minä olisin mies, niin tämä ei jää tähän. Sille pitäisi antaa opetusta niin kuin vanhaan hyvään aikaan annettiin.